Teräs MC täällä ja tervetuloa Minecraft-juhannuskalenterin pariin. Tänään on kesäkuun 8. päivä ja vuorossa on meidän 8. haaste. Oho! Juhannuslehmä! Juhannuslehmä mennessä nyt vähän kauemmas. Meillä on täällä tärkeä homma hoitettavana. Ja homman nimi on sienivapaajuoksu. Ja haaste alkaa nyt. Etenemme rauhallisesti. Joo. Sanotaan näin, että no se oli vaikea rata, mutta ei se nyt niin vaikea ollut, että joo, me onnistuimme taas. Katsotaan, onko meitä varten aarrekirstuun jotain valmiiksi laitettu. Arvoisat katsojat, runsas sieni, tai sit kaksi runsasta sieltä. Ei tää tämän paremmaksi voi enää mennä. Täydellistä. Että mennään ja asetetaan jompikumpi niistä omalle paikalle. Kuten näette, olemme päivittäneet kylttitolpat. Laitoimme tänne soihtuja, että pimeässäkin ympäristössä jotain näkisi. Joo. Asetetaan tuo runsas sieni omalle paikalle. Juhannus on taas yhtä päivää lähempänä. Ja ei muuta kuin näkemiin.